Päivää kaikille ja mä ajattelin, että mä lähden vähän ulkoilemaan. Ja hitto, täällä on kauhea loskanen keli täällä. Tämmönen loskanen keli. Loskasta ei onneksi ole loskanen, ei ole loskan tästä helkattiin. Pistän loskan, mutta nää loskat pois. Nyt jos mä annan loskan pois, nyt ajaa pois tästä nytten. Kun loskanen, niin tän loskan tästä. Vaan loskat ottaa näpeästi toi loska pois. Mutta loskia ajaa kuva loskasta. Loskasta ja liukasta. Loskasta on. Loskasta, että loska tästä. Tää loska tästä. Loska vaan tehdä loskaa. Ettei päästä loskan sais aika. Loskan tästä. Loska pois. Loskia tästä. Ottaa loskasta sunnuntaipäivää vaan kaikille. Ei oo loskia aurattu pois. Altistuu loskalle niin. Loskassa kävelijöille vaan. Mennään loskassa vain. Ei oo loskia kerätty loskia aurattu pois. Loska pois, mutta loskia pois. Loskassa. Loska pois, niin loskassa pääsee kävelee. Tää loskaden ilma on 3/5. On niin loskasta, niin loskassa mennä, että on loskasta, niin vitsi kun jalat pettää, niin mä pääsen tonne. Yes! Yes! Nyt lähti jalataan! Loskassa mennään. Loskan, että jonne loskassa lähde seikkaile. Mikä veturi? Mikä veturi? Juna oli tavallinen veturi. Ei ollut nopea pendoliino, vaan vanha kunnon makkara. Loskaisesta ilmasta pois. Loskasta päivää kaikille ja tuulista myös. On niin loskasta.